Niin täällä ollaan kotipihalla. Täällä ollaan kotipihalla. Kotipihalla. Tässä on tää kompostivuori nyt. Kotipihalla. Takapihan järjestely on käynnissä. Järjestellään takapihaa. Takapihaa järjestellään monin tavoin. Takapihan järjestely on monin tavoin käynnissä. Täältä on otettu valtavasti kasvuvoimaa nyt kasvimaalle. 20 vuoden komposti on tässä. Tässä on 20 vuoden rikkaus, eli komposti. Elämän rikkaus on köyhälle romun, tämmöisen ikanan ja hienon takapihan rakkaus. Köyhän rikkaus on upea 20 vuoden komposti. Kompostivuori, joka on korkeampi kuin mies, elämäntason symboli, paskan, pierun ja sonnan, polttopuun ja elämän hajujen aromi. Tämmönen jalo syksyinen maa ja ikuinen elämän kierron kauneus. Tää on takapihalla on kaikki elämäntason ihanat symbolit. Täällä on tällaista ihanaa ihanuuksien ihmemaa. Tällä viisiin sitä eletään täällä ihanalla takaa pihalla kompostivuoren ja naapurin herrasväen ihanuutena ja ihasteltavana. Naapurissa avautuu tänne suloinen ja söpö näköala rakastettavien yhtälöiden. Se kerma, varsinkin asemakaava-alueella tästä voisi tulla ihana soppa. Selittää tätä viranomaisesta, miten täällä näin kaunista on. Se kaunista on, sanoo luonnon ja äitimaan laki, mutta mitä sanoo muiden suomalaisten ymmärrys tästä kaikesta ihanasta elämän kukinnasta.